Nyt me tehdään pinaattista lohi pasta. Ensiksi palotellaan lohi. Nyt me laitetaan pastavesi kiehumaan. Siellä pitää olla paljon vettä ja sinne laitetaan. Sitten kun vesi kiehuu, niin sinne sekaan laitetaan pasta. Pastojen annetaan kiehua 8 minuuttia. Seuraavaksi laitetaan paistimannalle sipuli. Sitten kuulotetaan sipuleita niin kauan, että niistä tulee läpi kuultavia. Syöks sä aina siinä lisäteriaa päivässä? No kyllä mä ainakin pyrin siihen. Sitten lisätään pakastepinaatti. Ja lopuksi kerma. Eli sullakin on 2 harrastusta, niin ehdiksä aina syödä ennen harjoituksia? Kyllä mä ainakin yritän ehtiä ja esimerkiksi tässä on tosi hyvä ja nopea ruoka ennen reenejä. Vaikuttaako sulla puhelin nukkumaan menoaikaan? Mulla ainakin joskus vaikuttaa. Joo, kyllä mullakin vaikuttaa ja sen sitten kyllä huomaa seuraavana päivänä, että on ihan hirveä. Sitten lopuksi lisätään mustapippuri ja suola ja annetaan kastikkeen haukkua. Sitten koristeeksi voi laittaa tuoretta pinaattia ja parmesaan raastetta.